Vaan paikallispoliitikon Simon Ekpan toimintaan. Tässä Simon Ekpa lähettää viestiä Nigeriaan. Ekpa sanoo, että hän johtaa kapinallisliikettä. Nigeriassa järjestetään presidentin- ja parlamenttivaalit ensi viikon lauantaina, mutta kapinallisliike yrittää estää vaalit ainakin Kaakkois-Nigeriassa. Sinne separatistiryhmä haluaa itsenäisen valtion, Biafran, ja kaikki keinot ovat sallittuja. Pidätkö väkivaltaa Nigerian hallintoa vastaan oikeutettuna? Joo, totta kai. Se on niin kuin puolustus. Se on itsepuolustus. Joo, tällä hetkellä minä myös niin johtan niitä asiallisia niin ryhmiä. Ja meillä oli pakko niin järjestää tämmöistä puolustusjoukue. Ja se puolustusjoukko on tehnyt hyvää työ ja edelleen tekee. Mitä itsepuolustusjoukot tällä hetkellä eniten tarvitsisi Biafran alueella? No, totta kai me tarvitsemme aseet. Ja se on aseet. Me tarvitsemme enemmän aseita. Simon Ekpa on Suomen kansalainen ja hän on toiminut Lahdessa paikallispolitiikassa kokoomuksen jäsenenä. Ekpa on alun perin kotoisin Nigeriasta, missä hän vaikuttaa maan kaakkoisosassa sijaitsevan Biafran itsenäistymisen puolesta. Biafra on koko tämä kartalla väritetty ala kokonaisuudessaan ja Simon Ekpan ilmeisesti johtamat joukot toimivat täällä 5 osavaltion alueella, jotka on merkitty karttaan keltaisella. Ekpa sanoo, että hän johtaa myös aseellista toimintaa. Separatisteja on syytetty väkivallasta myös siviilejä vastaan. Tärkein vastarinnan keino ovat Ekpan separatistien nimissä julistamat ulkonaliikkumiskiellot, eli asukkaat komennetaan pysymään kotonaan. Afrikan kirjeenvaihtajamme kävi Nigeriassa katsomassa, miten käskyjä noudatetaan. Täältä Enugussa näyttää maanantai-aamuna, kun pitäisi olla vilkkain viikon alku menossa. Joitakuita ihmisiä on liikkeellä, mutta kaupat ovat suljettuja, koulut ovat suljettuja, pankit ovat suljettuja. Ja suurin osa ihmisistä täällä noudattaa Suomen Lahdesta annettua kehotusta tai määräystä pysyä kotona. Tuolla Enugun kaupungissa ihmiset pelkäävät. Kirjeenvaihtajamme Pasi Toivonen tapasi tämän perheen, jonka äiti ammuttiin, koska tämä uhmasi kieltoa mennä kadulle. Hän meni torille myymään vihanneksia. She can give you her all. She can go naked for her family to be okay. She used to say that if she would die for her family to be okay, that she's willing to sacrifice her life. Nigerian hallitus on keskustellut tilanteesta useita kertoja Suomen Nigerian suurlähettilään kanssa ja vaatinut Suomea keskeyttämään Ekpan toiminnan. Koska Ekpa on Suomen kansalainen, valtion mahdollisuudet puuttua hänen aktivismiinsa ovat rajalliset. Suojelupoliisi ja keskusrikospoliisi kieltäytyvät kommentoimasta tapausta. Asia mietityttää myös kokoomusta. Näettekö kokoomuksessa tämän ongelmana, että lahtelainen kokoomuksen paikallispoliitikko Simon Ekpa yrittää estää vaalien järjestämisen Nigeriassa? Tämä on sellainen asia, joka on meillä nyt selvityksessä puolueessa ja palataan tähän, kun on tarkempi kuva siitä, mistä on kyse. Paikallisella tasolla arvioidaan ehdokkaat sen tiedon valossa, mitä heistä saadaan, mutta kuten totesin, niin tätä asiaa nyt selvitetään.